Loppukiri on alkanut presidenttivaalitaistossa. Meillä on kaksi kandidaattia, jotka käy kovaa kilpailua. Mutta Suomi 125 on ollut siitä onnellinen ohjelma. Meillä on ollut muutkin presidenttiehdokkaat täällä. Mutta niinhän se sanotaan, että kahden kauppa on kolmannen korvapuussi. Joku hyvä ehdokas on saanut hyviä kannattajia, jotka nyt miettii, että ketäs tässä nyt äänestetään, kun tilanne on tällainen, että hänen ehdokas ei mennytkään loppukierroksille. Siellä on muun muassa Olli Rehn, joka on puhunut taloudesta. Näitä kannattaa näitä vanhoja jaksoja katsoa. Mutta kuitenkin sieltä voisi nyt poimia siihen lähtöön, jossa ihmiset miettii, ketä nyt äänestetään tulevaksi presidentiksi. Olli Rehnillä talous, samoin Sari Essayahilla ja Jussi Halla-aholla perussuomalaisten tyypillinen maahanmuutto. Eli siinä on kaksi isoa aihetta, jota kannattaa tulevan presidentinkin miettiä, vaikka ne ei kuulu kaikki hänen valtaoikeuksiin, mutta talous on Suomessa niin totaalisessa hankalassa tilanteessa. Ja niin kuin suorastaan kentillä näkee, niin tahtotila on vähän sekaisin, kun on työmarkkinatkin semmoiset, että siellä ihmitellään, että mikä on oikea ja mikä on väärä. Onko se todella niin, että Suomen talous on kestävällä pohjalla? Vähän kuvasit siihen suuntaan, että me ollaan terve taloudessa. Mun mielestä ei ole, jos tämmöinen velkamäärä kehittyy. Olet oikeassa. Mä viittasin enemmän tavallaan kansainvälisessä vertailussa meidän ekologiseen kestävyyteen ja siihen, että me ollaan aika vahvoja ilmastotavoitteiden kentällä. Joo. Se on tietysti sen tärkeä, mutta vain yksi ulottuvuus. Meillä on ainakin kaksi isoa haastetta. Julkisen talouden velkaantuminen, joka on ollut liiallista liian pitkään. Ja toinen on se, että meidän kestävän kasvun eväät eivät ole semmoisessa kunnossa kuin niiden pitäisi olla. Ja se on oikeastaan se perimmäinen ongelma. Eli meillä on liikaa regulaatiota, liikaa sääntelyä ja meillä monien investointihankkeiden käynnistäminen kestää liian pitkään. Ja meillä on myöskin paljon korjaamista yrittämisen ja työntekemisen kannustimissa. Jos mä otan yhden luvun tästä julkisesta taloudesta, joka tietysti on ollut Suomen Pankin jatkuvassa seurannassa ja olemme varoitelleet siitä jo pidempään ennen eduskuntavaaleja ja hallitusneuvottelujen aikaan edelleenkin. Eli kun Suomi oli vuosituhannen vaihteessa suurin piirtein samalla tasolla julkisen velan suhteessa bruttokansantuotteeseen kuin Ruotsi ja Tanska. Me oltiin jossain 35-40% välissä. Niin tänä päivänä Ruotsin ja Tanskan julkinen velka on 35-40% luokkaa, mutta Suomen on 70% BKT:stä. Eli meillä julkisen velan osuus bruttokansantuotteesta on kaksinkertaistunut, kun muilla se on pysynyt vakiona. Siinä on yhden hallituksen aikana 40 miljardia suuruusluokkana tullut lisää velkaa. Eikö tämä ole oikein suuntainen luku? Se on aika lailla oikein suuntainen luku. Ja nyt ensi vuoden budjettikin on vielä 11,5 miljardia euroa alijäämäinen. Hurja luku. Ja tätä menoa, kun puhutaan Suomen tulevaisuudesta, niin tätä menoa vuosikymmenen loppuun mennessä vuonna 2030, niin me ollaan jossakin ehkä 80% tasolla. Niin. Meillä ei ole ehkä akuuttia ongelmaa, mutta me tarvitaan pitkäjänteinen tasapainottamisohjelma ja sen pitäisi kestää pari hallituskautta. Näetkö, että semmoinen on tulossa? Onko siihen yhteinen, kun tahtotilasta puhuttiin ja tilannekuvasta? No, tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että meillä on aika lailla erilaisia näkemyksiä. Kun sanon meillä, niin viittaa suomalaisen yhteiskuntaa yleisesti. Eli jos katsoo eduskuntakeskustelua ja katsoo muuta talouskeskustelua, niin eihän meillä ole tästä yhtenäistä käsitystä. Tässä on kahvilassa saanut juoda kahvia upeiden vieraiden kanssa, niin kuin sinä tänään. Tässä oli aikaisemmin Taavi Roivas, joka on ollut entinen Viron pääministeri. Kyllä.
hän kertoi heidän reseptistään nimenomaan talouspuolella, että ei ole velkaa. En tiedä, tuliko pandemian myötä vähän sen, mutta se on lähes velaton maa. Kyllä. Joutui vissiin tekemään miinusmerkkisen valtion budjetin jonain vuonna tässä. Hänen reseptinsä oli se, että vanhaa velkaa et saa helpolla pois. Sitä ei kannata ottaa, koska ei se lähde sieltä, niin kuin on nähty. Sitten toinen oli se, että valtion ei pidä sotkeutua muuta kuin hyvin minimitasolla asioihin. Ja katsoa, että se on, pelikenttä on tasainen kaikille. Ja sitten siellä oli se tsemppi. No tsemppi tulee tietysti siitä, että ne on ollut 50 vuotta Neuvostoliiton alla. Kyllä. Ei ole vanhaa rahaa, mistä rakentaa. Mutta mistä me saataisiin se tsemppi Suomeen? Ja ehkä nämä regulaatiot ja muutkin on siinä. Joo, se on ihan avainkysymyksiä Suomen tulevaisuuden kannalta. Ennen kuin mennään siihen syvemmälle, niin katsotaan Viroa hieman tarkemmin. Mä tunnen sen aika hyvin. No totta kai. Aika hyvin ja ajoin Viroa aikoinaan Euroopan neuvoston jäseneksi 90-luvulla ja sitten kun toimin EU:n talous- ja raha-asioista vastaavana komissaarina, niin ajoin Viroa virolaisten kanssa tietysti euron jäseneksi ja silloin havaitsin sen, että virolaiset tosiaan saivat aikaan aivan, pystyivät neuvottelemaan aivan erinomaisen diilin silloin, kun Neuvostoliitto hajosi. Eli Viro ja Jeltsin neuvottelivat sen niin, että Viro ei joutunut ottamaan kovin merkittävää vanhaa velkataakkaa Neuvostoliiton perintönä. Ja kun sitten vuonna 2010 käytiin euroryhmässä, valtiovarainministerien kanssa käytiin Viron eurojäsenyyttä lävitse, niin silloin Viron julkisen velan taso oli 7,5% bruttokansantuotteesta. Juuri. Mä muistan hyvin, kun silloin aika monet valtiovarainministerit, muun muassa Ranskan silloinen valtiovarainministeri Christine Lagarde, oli aika epäileväinen Viron eurojäsenyyden osalta, niin sitten heille perustelin Viron jäsenyyttä ja totesin, että kun teillä pöydän ääressä olevilla on julkista velkaa keskimäärin 75% BKT:stä, niin kehtaatte sitten tosissaan kieltää Virolta eurojäsenyyden, kun siellä on 7,5% velkasuhde. No se oli killeri-argumentti ja keskustelu aika nopeasti päättyi ja Viro pääsi eurojäseneksi aika pian ja on pärjännyt oikein hyvin eurojäsenenä myöskin. Täällä haluan myös sanoa sen, että Viron historia ja hyvin liberaali talousmalli, niin he pääsivät rakentamaan sitä tietysti hyvin vaikeissa oloissa, mutta myöskin ilman vanhoja institutionaalisia rasitteita totta tai kai hyvinvointivaltion perimää, mikä meillä Suomessa ja muissa Pohjoismaissa taas on. Joo, mutta se toi ei selitä sitä tsemppiä. Jotenkin se tsemppi on semmoinen, joka mä ajattelen, että onkohan sitä Suomessa enää? Ja mikä se on tappanut, jos näin on? Kyllä meillä Suomessa on edelleenkin tsemppiä. Meillä on vahvaa yrittäjähenkeä ja meillä on työntekemisen halua. Meillä on aika hyvin koulutettu väestö ja tehdään paljon hyvää innovaatiotutkimustoimintaa. Kyllä meillä on ihan liikaa sellaisia rajoitteita ja esteitä, jotka ehkäisee sen, että yrityksiä perustetaan tai kasvatetaan Suomessa. Ja liian usein sitten hyvät innovaatiot siirtyvät muualle. Siinä on kuitenkin kieli, siinä on ajoittain jäässä oleva meri, siinä on etäisyys, jopa naapuri, jonka kanssa on ajoittain ongelmia ja tällä hetkellä ihan reilusti ongelmia. Kyllä. Niin, siellä on monet muut maat, jotka on siellä markkinan sydämessä. Meillä on pieni markkina täällä. Kyllä sitä tsemppiä tarvitaankin. Kyllä sitä tarvitaan, että mehän ollaan tässä mielessä vähän takamatkalla, että varsinkin myös sen takia, että kun kaupankäynti Venäjän kanssa on Venäjän laittoman brutaalin hyökkäyssodan takia käytännössä katkenut kokonaan, joka muuten näkyy itäisessä ja kaakkoisessa Suomessa aika lailla tällä hetkellä. Että onko talouden tilannekuva selkeästi samanlainen kaikilla? Ei valitettavasti ole. Joku on kuvannut tätä viime vuosien kehitystä sillä tavalla, että entisaikaan oikeistolla ja vasemmistolla oli erilaisia
keinoja siihen, että miten saadaan talous kasvamaan ja miten talouskasvun hyödyt saadaan jaettua, mutta nykyään oikeistoa ja vasemmistoa tuntuu erottavan käsitys siitä, kasvaako talous vai ei ja onko talous hyvässä kunnossa vai ei. Eli todellisuuskäsitykset irtaantuvat toisistaan. On olemassa sellainen koulukunta, jonka mielestä valtio ja yhteiskunta voi rahoittaa julkisia menoja jatkuvalla velanotolla ja kasvavalla velkakuormalla, mutta itse en pidä sitä kestävänä kehityksenä. Ja tietysti tähän sitten tähän liittyy laajempikin yhteiskunnallinen murros. Meillä epäilemättä ammattiyhdistysliike pelkää oman asemansa puolesta enemmän kuin työtä tekevien jäsentensä etujen puolesta. Ja lisäksi meillä AY-liike on yhä voimakkaammin puoluepolitisoitunut, tai onhan se aina ollut puoluepolitisoitunut, tai lähinnä on ollut korrelaatio tiettyjen puolueiden ja ammattiyhdistysliikkeen välillä, mutta nyt näyttää siltä, että ammattiyhdistysliike osallistuu puoluepoliittisiin taisteluihin käyttäen keppihevosenaan sitä työtä tekevää jäsentöön. Talous ainakin on ihan selvästi 10 miljardia plus joka vuosi, riippumatta hallitustaustasta, niin joka vuosi mennään huonoon suuntaan. Se huolettaa todella yrittäjiä paljon. On. Meillä puolueet ihan ymmärrettävästi ja oikeutetusti ovat erilaisten väestöryhmien edunvalvojia. Perinteinen porvaristo puolustaa yrittäjien asemaa. Perinteinen vasemmisto puolustaa, tai ainakin on puolustavinaan, työntekijöiden asemaa, mutta yhteiskuntaa ei voida kehittää pelkästään yhden osapuolen intressit edellä. Ja mielestäni tässä juuri tarvitaan presidenttiä tasapainottavaksi voimaksi, joka pitää esillä kaikkien suomalaisten oikeutettuja huolia ja tavoitteita, riippumatta siitä, onko meillä oikeistoa vai vasemmistoa edustava hallitus, joka käytännössä johtaa lainsäädäntötyötä. Nyt on syntynyt upea NATO-päätös ja käytännössä ehkä jonkun viiveen jälkeen niin Ruotsikin on siinä mukana. Eli Itämeren ympärille syntyi NATO uutena, jossa varmasti on työtehtäviä, vaikka kuinka paljon vielä presidentin roolissakin. Voisiko ajatella, että sitä rakennetta hyödyntäen, siihen vähän tukeutuenkin, rakennettaisiin myös bisnesympäristö, Itämeren ympäristö, niin että meille tulisi pientä pöhinää lisää siinä korvaamaan sitä, mitä Venäjältä on menetetty. Olisiko tuossa jotain mahdollisuutta, jossa presidentti jopa voisi olla mukana? Suomi ja muut Pohjoismaat ovat jo hyvin integroitunut toimintaympäristö. En usko, että poliitikoilla ja presidentillä on samanlaista kaupallisen toiminnan edistäjän merkitystä tällä alueella kuin voi olla jossain sellaisessa paikassa, jossa kaupallisten suhteiden luominen käytännössä edellyttää myös poliittisten päättäjien interventiota. Sellaisia paikkojahan on maailmassa paljon ja juuri sitä varten tasavallan presidentti on perinteisesti ollut myös viennin edistäjä. Mutta Suomi ja Ruotsi ovat kumpikin hyvin egalitaristisia yhteiskuntia, jossa kuka tahansa voi puhua asiapohjalta kenen tahansa kanssa. Ja täällä ei varmaankaan tarvita presidenttiä tai pääministeriä aukomaan ovia. En näe, että presidentillä olisi tässä välttämättä kovin suurta roolia. Ei hänestä varmaan haittaakaan ole, mutta ehkä enemmän panostaisin presidenttinä niin sanottuun globaaliin etelään monestakin syystä. Ensinnäkin tämä Ukrainassa käytävä sota on osoittanut sen, kuinka kuplautuneita me länsimaalaiset olemme. Meistä tuntuu siltä, että koko maailma on nyt yhtenä rintamana vastustamassa venäläistä imperialismia, vaikka todellisuudessa 2/3 maailman ihmisistä elää maissa, jossa suhtautuminen on paljon ambivalentimpaa.
Ja tämä ei useinkaan johdu siitä, että globaalin etelän maat varsinaisesti kannattaisivat sitä, mitä Venäjä tekee, vaan siitä, että siellä suhtaudutaan meihin vähintään yhtä suurella epäluulolla. Ja tämä taas osittain voi johtua siitä, että meillä on ollut tapana mennä keskustelemaan vaikkapa Afrikan maiden kanssa sormi pystyssä oppimestariasenteella kertomassa heille, kuinka heidän tulee elää, minkälaisia arvoja heidän tulee kunnioittaa. Itse kannatan enemmän sellaista rauhanomaisen rinnakkaiselon mallia, jossa me hyväksymme sen, että me emme välttämättä ole mikään moraalinen majakka, jota kohti muu maailma hitaasti, mutta vääjäämättä pyrkii, vaan maailma on täynnä ihmisiä, jotka yksinkertaisesti eivät halua elää siten kuin me elämme, ja heillä on siihen kaikki oikeus. Mutta me voimme siitä huolimatta etsiä näiden maiden ja kansojen kanssa yhteisiä nimittäjiä ja yhteisiä tavoitteita sen sijaan, että painotamme eroavaisuuksia. Ja uskon, että kaupallisten suhteiden rakentaminen globaalin etelämaiden kanssa sekä monenvälisesti että myös kahdenvälisesti on sellainen asia, johon kannattaisi panostaa. Se kai lienee kuitenkin sen verran pienellä tasolla, että sen kasvattaminen niin vaatisi aika isoja juttuja, että se kompensoisi, mitä Venäjältä on nyt menetetty. No Suomihan on aika paljolti saanut uusia markkinoita Euroopasta muualta ja Pohjois-Amerikasta kompensoimaan sitä, mikä menetettiin Venäjän pakotteiden ja vastapakotteiden myötä. Mutta uskon kuitenkin, että itse olen ajatellut sitä, että meidän pitäisi pyrkiä eroon kehityspolitiikassa sellaisesta vastikkeettomasta rahan lapioimisesta erilaisiin hedelmättömiin kaivonkaivamisprojekteihin ja pyrkiä sellaisiin molemminpuoliseen kunnioitukseen ja molemminpuoliseen hyötyyn perustuviin kaupallisiin suhteisiin sellaisten maiden kanssa, joissa on meille oleellisia intressejä. Esimerkiksi siirtolaisuuden hallintaan liittyviä intressejä. Mä katoin vähän kirjoittelua, nyt rupeaa presidentinvaalien ympärillä olemaan kaikenlaista galluppia ja tutkimusta. Niin yksi, joka selvästi näytti erottavan teidän puolueen muista, oli tämä maahanmuuttokysymys. Haluaisitko avata sitä? Mikä on se juttu siinä? Minkä takia on näin? No maahanmuutto on varmasti yksi sensitiivisimmistä kysymyksistä suomalaisessa politiikassa, mutta niin se on ollut kaikissa Länsi-Euroopan maissa. Sitä on lähestytty aikanaan hyvin idealistisesti. Maahanmuuttolainsäädäntö ja ennen kaikkea turvapaikkajärjestelmä on rakennettu toiveajatteluun perustuvista lähtökohdista. Ja mitä ilmeisemmäksi on tullut kotoutumisen ja integraation epäonnistuminen, niin sitä ankarammin on rummutettu sellaista todellisuudesta irtaantunutta liturgiaa siitä, miten maahanmuutto on rikkaus ja kuinka se hyödyttää Suomea. No kyllähän kaikki nyt näkevät, minkälaisia lieveilmiöitä etenkin humanitaariseen maahanmuuttoon Afrikasta ja Lähi-idästä liittyy. Sieltä tulevat ihmiset ovat pääsääntöisesti työelämän ulkopuolella tai niin heikosti palkattuja, että tulon siirrot kattavat suuren osan heidän toimeentulostaan. Toisaalta he ovat räikeästi yliedustettuna kaikessa negatiivisessa, kuten rikollisuudessa. Eihän tällaista maahanmuuttoa kukaan täysjärkinen ihminen pidä Suomen kannalta hyödyllisenä. Eikä toisaalta se, että me haluamme houkutella tänne työtä tekeviä ihmisiä, mitenkään edellytä sitä, että me samaan aikaan sallimme tämän kaltaista maahanmuuttoa. Onko ymmärtänyt oikein, että tämä työperäinen maahanmuutto on kuitenkin niin kuin teidän agendalla? Että no ei työperäinen maahanmuuttokaan ole tietenkään mikään monoliitti, vaan siihen sisältyy monenlaista. Meillä juhlapuheissa usein korostetaan osaajia ja huippuosaajia. Mutta valtava enemmistö Suomeen tulevista työperäisistäkin maahanmuuttajista sijoittuu siihen kaikkein matalimmin koulutettuun
saatavuusharkinnan kautta tulevaan maahanmuuttoon. Ihmiset päätyvät tänne tyypillisesti siivoojiksi tai voltkuskeiksi. Ja kaikki kunnia tästä työstä, ei se ole ongelma. Ei tämä ole moraalinen kysymys, vaan se on taloudellinen kysymys. Jos ihmiset tekevät työtä niin pienillä tuloilla, että veronmaksaja tosiasiassa vastaa heidän elannostaan, niin ei se ole taloudellisesti kestävää työperäistä maahanmuuttoa. Ja pidän muutenkin yhteiskunnan kohesion kannalta huolestuttavana sitä, jos meille muodostuu sellainen etninen alaluokka, että meillä on ulkomailta tulleita ja lähinnä siis kehitysmaista tulleita ihmisiä tekemässä niin sanottuja kuraportaan töitä, polkemassa meille halvalla ruokaa kotiin tai ajamassa meidän taksejamme, niin mä luulen, että sillä on aika huonot seuraukset yhteiskunnassa, jos yhteiskunta tällä tavalla pirstaloituu. Minkälainen on se kuntamalli, joka olisi kaikkein vetävin Suomelle, kun puhutaan pitkällä sillä? Mitä tuossa pitäisi tehdä, koska noita kuntia on muuten aika paljon. Ja Lapinlahti ei ollut se huonoin ollenkaan. Ei suinkaan. Ja ehkä mä sanoisin, että suomalaisten kuntien tulevaisuutta määrittää aika paljon se, että mikä meidän väestökehitys on. Ja me puhutaan tällä hetkellä politiikassakin aivan liian vähän tästä, niin kuin voisi sanoa, ehkä kaikkein isommasta muutostekijästä, eli väestökehityksestä. Ja jos mä mietin sellaisia kuntia niin kuin Ylä-Savossakin siinä Lapinlahden ympärillä tai ylipäätänsä vaikka koko Pohjois-Savossa, niin siellä on kuntia, joissa syntyy alle 20 lasta vuodessa. Ja rakenna siihen koulua, mitä tahansa tulevaisuutta. Ja sen tähden niin kuin, tämä on mun mielestä niin kuin keskeisin määrittävä tekijä, että millä tavalla me saadaan kuitenkin niin kuin tarpeeksi toimiva väestöpohja. Ja silloin pitää niin kuin ajatella aika lailla niin kuin out of the box, eli pystyä niin kuin miettimään vähän uudella tavalla vaikkapa nyt sitten niin kuin erilaisten palveluiden järjestämistä. Nythän me ollaan tekemässä tätä sote-uudistusta, mutta valitettavasti tämä malli, millä me ollaan tekemässä, niin ei ole kyllä se, millä esimerkiksi kristillisdemokraatit olisi lähtenyt sote-mallia tekemään, mutta tämän kanssa me nyt ollaan ainakin jonkun aikaa naimisissa ja tavallaan on annettava myöskin sitten työrauha sinne alueelle ennen kuin lähdetään taas muuttamaan mallia. Mutta tämähän on valtavan byrokraattinen, ei 5 miljoonan ihmisen kansakunta tarvitse 21 hyvinvointialuetta plus Helsinkiä ja ottaen huomioon, että noin kolmanneksella näistä alueista, niin tätä integraatiota, mitä on lähdetty hakemaan, niin ei edes tapahdu. Ja sosiaali- ja terveydenhuolto ja sen kasvavat kulut on tällä hetkellä niin kuin yksi isoimpia julkisen talouden haasteita. Meillä menee yli 25% tällä hetkellä sosiaali- ja terveydenhuoltoon. Ja jos niin kuin tämä hallitus ei olisi lähtenyt taittamaan sitä kustannusten nousua, niin meillä olisi ollut niin kuin kustannusten nousu yli 6 miljardia. Et siis aivan käsittämättömiä summia. Siis minkä kustannusten? Näiden sote-kustannusten niin, pelkästään. Kyllä. Sen päälle, että me nyt käytetään 22 miljardia. Eli se pelkkä niin kuin niiden kustannusten kasvu olisi ollut myöskin sen 25%. Mikään hyvinvointiyhteiskunta ei voi kestää tällä. Ja siksi niin kuin tämä, että näitä sote-kustannuksia on lähdetty nyt niin kuin taittamaan niiden kasvua, lähdetty etsimään, että millä tavalla saataisiin niin kuin synergiaetuja, millä tavalla pystyttäisiin nyt oikeasti näillä niin sanotuilla isommilla hartioilla näitä asioita hoitamaan toisella tavalla. Kyllä se vaatii digitaalisia palveluja, se vaatii liikkuvuutta, se vaatii myöskin sen ymmärtämistä, että jos me halutaan pitää sote-palvelut lähipalveluina, niin silloin ei voi olla niin, että koko repertuari on joka puolella Suomea tarjolla, vaan silloin pitää niin kuin ymmärtää erikoistua ja miettiä, että mitkä on niitä päivittäisiä palveluita, viikoittaisia palveluita, mitkä on ehkä sellaisia leikkauksia, että ihminen käy niissä kerran elämässä. Ja ne oli ilmeisesti Alakantin luvut, mä tiedän, että sulla on taloustausta ja varmaan osaat nämä, mutta siitä puuttuu yksityinen sektori. No siis tässä puhutaan nyt puhtaasti julkisesta. Eli siitä tulee 10 miljardia lisää. Kyllä. Mutta silloin kun me katsotaan valtion budjetin näkökulmasta, niin katsotaan niitä valtion rahoja. Kyllä, juuri näin. Eli se on yksittäisistä menoista suurin, jolle pitäisi tehdä todella paljon. Kyllä, se on näin. Että sen mukana meillä niin kuin voi sanoa, että tulevaisuuden julkiset budjetit, ne joko seisoo tai kaatuu. Että se on aivan niin kuin se ykkösjuttu. Ja siinäkin tullaan väestökehitykseen, koska ikääntyvä väestö, jos meillä ei ennaltaehkäistä ja terveyttä edistetä, vaatii yhä enemmän palveluita, tarvitsee yhä enemmän hoivaa, on yhä nopeammin ympärivuorokautisessa hoivassa. Siis tämä on todella niin kuin ratkaisevaa meidän julkisen talouden kestokyvyn kannalta. Onko tilannekuva yhteinen?
No sanotaan näin, että on, mutta keinoista on erimielisyyttä. No että kun olen tuohon talousneuvostossakin istunut, jossa sitten meillä on myöskin elinkeinoelämän ja on ammattiyhdistysliikkeen ihmisiä ja on niin kuin yhteiskunnan eri tahojen edunvalvojia, niin kyllä se tilannekuva tunnistetaan ja tunnustetaan, että meidän on välttämätöntä tehdä jotain. Mutta sitten se, että mitä on se jotain, niin siinä sitten oikeastaan alkaa jo heti ne erilaiset näkemykset, että mitä pitäisi tehdä. Ja ehkä nyt voisi sanoa, että viimeistään nyt on niin kuin herätty siihen, että valtion velalla sillä on väliä, kun ne korot lähtee nousuun, niin sen jälki on karmea. Onko siinä tilannekuva yhteinen? Siinä toivon mukaan. Siis meillähän no nyt niin. Edellisen hallituksen aikana oli tämä vallalla tämmöinen, että ei ole valtionvelalla väliä. Ja sitten kun sitä yritettiin varoitella, niin oltiin kuulemma boomereita, jotka ei ymmärrä näitä asioita. Ja nyt kun sitten se riski tässä realisoitu, kun korot lähti nousuun, niin meillä on esimerkiksi ensi vuoden budjetista, me maksamme pelkästään 2,5 miljardia puhtaasti korkoja. Ja mä mietin esimerkiksi vaikka omaa toimialani maa- ja metsätaloutta, että se on suurin piirtein se meidän koko toimialan budjetti. Että nyt se menee niin kuin puhtaasti vaan velkojen niin kuin korkojen maksamiseen. Ja siellä on puolustusbudjettikin. Siellä on ihan sitä samaa. Ja tämä on niin kuin jollakin tavalla tämä on niin kuin surullista, että meillä niin kuin pääsi ryöpsähtämään tämä velkaantuminen. Enkä nyt syytä pelkästään niin kuin tätä hallitusta. Kyllä se on ollut pidemmältä ajalta, mutta niin kuin viime hallituksen aikana niin se oli jotenkin aivan se on 15 vuotta toi kehitys. Ja mä sanoisin, että yksi viisastelen tässä tietysti asiassa, jossa sulla on tietoa enemmän. Yksi ongelma oli se, että ei tajuttu, että Suomi nousi hyvin pitkälle Nokia-vetoisesti. Ei löytynyt korvaavaa sille ja sitä Nokia-rahaa käytettiin sitten vaan asioiden lisäämiseen ja lisäämiseen. Juuri näin. Eikä ymmärretty sitä, että meillä pitäisi niin kuin olla joku suunnitelma siitä, että minkä kokoiseksi vaikka julkinen sektori pystyy paisumaan ja toisaalta niin kuin ymmärtää, että ei kaikki asiat ole sellaisia, joita vaan niin kuin lisärahalla pitää lähteä hoitamaan. Taavi Roivas on Virossa ollut pääministerinä muutaman vuoden. Hänellä oli aivan upea sanoma, istui tässä samassa kahvilassa ja kahvikupin ääressä. Niin hän sanoi, että pienen maan pitää muuten olla ketterä. Ja valtion Viro on. Ja heidän velkansa on 20% BKT:stä, kun meillä se on kohta 80. Näinpä. Ja ero on kasvanut Ruotsiin 40 miljardia tuossa 15 vuodessa. Juuri näin. Me ollaan 7 velkaantuneen maa tällä hetkellä niin kuin Euroopan unionissa ja ne kaikki muut 6, niin niillä on niin kuin parempaan suuntaan menossa talouskehitys. Meillä niin kuin näyttää, että junnaa paikallaan. Ensi vuonna joudutaan ottaa yli 11 miljardia velkaa. Että tämä on niin kuin todella niin kuin kivuliasta tämän velkalaivan niin kuin kääntäminen ja että saataisiin nenä jälleen veden pinnalle. Että kyllä tässä niin kuin joudutaan tosissaan tekemään työtä. Koska se kääntyy? No kyllä se tämän hallituskauden aikana ja loppupuolella alkaa näkyä, että me ollaan sitouduttu siihen 6 miljardiin tällä hallituskaudella, mutta meidän on varmistettava, että sitten seuraava hallitus, joka tulee, niin sekin sitoutuu vielä ainakin siihen 3 miljardiin. Että se 9 miljardin käppi, mikä niin kuin jo tuossa katsottiin VM-virkamiesten ihan virkamiespohjaisina laskelmina, että mikä meillä on nyt taitettavana, niin se on juuri se, mihin meidän pitää pystyä. Mä koen, että se on jopa vähän alakantin luku. Mä juttelin isojen pankkien pankinjohtajien ja talousosaajien, professorienkin kanssa. Niin meidän luku oli niin, että se päätyi 15 jopa 20 miljardiin. Niin tai näin, niin se on iso se muutostarve. Sitä se on. Ja niin kuin tietysti siinä nyt on keskeistä myöskin sit se kasvu. Että totta kai, niin kuin, jos me saamme kasvua aikaiseksi, mutta jos katson nyt näitä kasvuennusteita, mitä meillä on tuleville vuosille, niin ne on nihkeästi pikkasen päälle yhtä hyvä, jos sitäkin, niin kyllähän tässä niin kuin tarvittaisiin selkeästi reippaampaa kasvua. Ja toki tässä hallitusohjelmassa niin on nytten kyllä myöskin niitä eväitä. Että esimerkiksi nyt meillä on menossa nämä työmarkkinauudistukset, meillä lähdetään isosti uudistamaan sosiaaliturvaa. Meidän on saatava niin kuin työn vastaanottaminen kannattavammaksi kuin se, että ei sitä työtä ota vastaan. Ja enkä syytä näitä ihmisiä, että on kannustinloukuissa, koska mehän ollaan nämä kannustinloukut poliittisina päättäjinä vuosikymmenten aikana rakennettu. Ja nyt on niin kuin pidettävä huolta, että joka ikinen kynnelle kykenevä niin tulee sinne työelämään. Ja siksi toisekseen, että me pystytään varmistamaan, että kun meillä on aloja, joissa on huutava työvoimapula ja samanaikaisesti meillä on rakenteellista työttömyyttä, niin
pitäisi löytää nämä ihmiset sinne työpaikkoihinsa ja pystyä purkamaan pitkäaikaistyöttömyyttä ja sitä kautta niin kuin saatava dynamiikkaa tänne niin kuin meidän työmarkkinaan ja esimerkiksi tätä paikallista sopimista on vietävä eteenpäin, että vain sillä tavalla me pystytään niin kuin saamaan just sitä, mitä Taavi Roivas oli sanonut, sitä ketteryyttä, että ei, tällä hetkellä on. Me ei olla niin kuin muiden pohjoismaiden tasolla. Me ollaan niin kuin, meillä on jäänyt tekemättä ne uudistukset, mitkä muissa Pohjoismaissa on tehty ja mikä on erikoisinta, ne on tehty niissä sosiaalidemokraattisten hallitusten johdolla, jota me olemme täällä Suomessa yrittäneet sanoa, että se, että nyt tehdään työmarkkinauudistusta ja nyt tehdään sosiaaliturvauudistusta, niin nämä ei ole mitenkään niin kuin radikaaleja toimenpiteitä. Nämä on niitä asioita, mitkä olisi pitänyt jo tehdä. Ja tällä me tullaan niin kuin muiden Pohjoismaiden kanssa samalle tasolle. No, mennään sitten summaamaan tätä vähän niin kuin yhteenvetoa, että keskustelu presidentin valtaoikeuksista on nyt kiihtynyt ja kiihtyy edelleen. Tämä on ihan mielenkiintoinen asia, että meillä on niin kuin tehtävä haetaan henkilöä, mutta voi olla, että tehtävän kuva muuttuu sitten jossakin vaiheessa näin. Mutta mä sanon ihmisille, että lukekaa, tutustukaa niin kuin sinne niin kuin maailmaan näin, hakekaa sitä tietoa näin. Että nämä vaaliväittelyt on laskettu, ei ne ole väittelyitä, vaan vaalitentit, ne on laskelmoltua teatteria, mitä nämä henkilöt tekee. Ei ne kerro todellisuutta näin. Puhuttiin aikaisemmin sitä kysyä, että kuinka kauas taaksepäin näin, niin mulla täällä nimenomaan lukee itselläkin muistiinpanoissa, että seuratkaa sitä polkua, että mistä se ihminen on tullut ja mihin se on menossa. Että onko siellä polun päässä sitten, että on Suomen tasavallan presidentti? Jaa. Onko siellä polun päässä? Mutta hei, te ihmiset, kun te valitte Suomen presidentti, niin tehkää se järjellä. Ehdottomasti tehkää se järjellä, älkää tunteella. Ja kun olette valinnut sen ehdokkaan, niin tehkää semmoinen juttu, että menette vielä Wikipediaa ja tuonne noin netin ihmeelliseen maailmaan ja tutustukaa siihen ihmiseen, ketä te olette äänestämässä. Että tiedätte, mitä te olette tekemässä. Unohtakaa tunteet, käyttäkää faktoja, mutta mä tiedän, että me saadaan hyvää presidenttiä ja kansa tekee viime kädessä sen päätöksen. Suomi 125 -ohjelmissahan on ollut aikaisempiakin upeita jaksoja, joita kannattaa käydä katsomassa edelleen Suomi 125 YouTube-kanavalla. Meillä on ollut vieraita, joiden kanssa on puhuttu mielenterveyttä, on puhuttu Suomi-brändiä, mutta sitten yhdessä jaksossa niin otettiin esille se, että mikä olisi sellainen, joka saisi Suomen tsemppaamaan enemmän. Lähdettiin puhumaan siitä, että no niin, kaikki oli lukenut Asterixin ja todennut, että no Suomihan on niin kuin gallialaiskylä, pieni gallialaiskylä Euroopassa, jossa tsemppiä vaaditaan. Asterixillä oli taikajuoma. Onko se nyt niin, että Suomen pitäisi ottaa sitä taikajuomaa? Ja onko se presidentti, joka nostaa sen taikajuomapullon pöydälle ja sanoo, että hei, nyt tsemppiä pojat. Ja kyllä sieltä löytyy semmoista henkeä, kun mä katson näitä haastatteluja, mitä on ollut eri ehdokkaiden välillä. Kyllä he vähän koittaa sitä tsemppiä jo sieltä tuoda esille. Sitä mä toivon, että Suomi saisi enemmän tsemppiä ja presidentti olisi sen tsempin vetäjä. Saas nähdä, miten mun käy, jos mä tosta hörppään. En taida uskoa.